Moikka! Mun nimi on Miisa ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Aluksi voisin kertoa vähän mun olosuhteista, eli me asutaan mun perheen kanssa täällä Jorvikin tallien pihassa. Hevoset ovat elämäni. Noin muutama vuosi sitten vanhempani ostivat minulle Suomen hevostamman nimeltä Angel. Angel on elämäni hevonen. Tänään aion ratsastaa Angelilla, joten laitan hänet kuntoon. Angel antaa harjata ja ottaa kaviot todella kiltisti. Satulan laittamisessakaan ei ole ongelmia. Kuolaimet menee näppärästi suuhun, niin kuin vanhalla konkarilla. Tässä alussa me ei voitu mennä tonne paremmalle kentälle, koska siellä oli tunti menossa, mutta mentiin sitten tähän pienemmälle kentälle. Laitoin jalustinhihnat ja hyppäsin selkään. Tässä vähän GoPro-materiaalia. Sitten tässä klipissä me päästiinkin jo sinne ns. Paremmalle kentälle treenaamaan. Mentiin puomeja tässä alussa ainakin ja sitten jossain kohtaa alettiin tulemaan kavaletteja. Mä en tästä hirveästi kuvannut tästä meidän ratsastuksesta, koska Angel ei kyllä hirveästi tykkää kameroista ja se ei oikein pysty keskittymään ja itsellenikin on parempi, että voidaan keskittyä kunnolla. Tässä vähän tämmöistä drone-materiaalia, kun me hypettään esteitä. Angel hyppää tosi hienosti ja on kyllä tyytyväinen mun omaan kullan muruuni. Sitten me lähdettiin vielä ottamaan maastoon rentoja loppukäyntejä. Angel on maastossa aivan timantti. Se on aivan semmonen ihana maastoiluheppä ja tykätään kyllä käydä Angelin kanssa maastoilemassa. Aivan ihanaa oli käydä tuolla maastossa ja kun me tykätään semmoisesta rennosta kävelystä vaan. Usein me ollaan myös ilman satulaa, mutta nyt kun oli satula selässä, niin mentiin sitten satulalla. Mutta ei kai siinä. Kiitos kun katsoit videon. Tää huomiohaluinen heppä nyt taas tarvii ratsatuksia. Mutta siis, kiitos kun katsoit videon. Ja moikka!